Classic at China -varasto outlet. Sisusta nyt aito kiinalainen tunnelma. Olemme tuoneet Suomeen yli 10 vuotta kiinalaisia antiikkia sisustusesineitä kunnostettuina sekä uusia käsityönä valmistettuja huonekaluja. Löydät suuren valikoiman kaappeja, peilejä, pikkukaappeja ja yöpöytiä. Meillä on myös paljon erilaisia lahjatavaroita, kuten esimerkiksi Dragon -nahkarasioita. Sisusta kuparilla ja pronssilla. Uutuutena tuomme maahan ja valmistutamme käsityönä upeita pakotettuja ja platinoituja kupariliesikupuja sekä keittiön ja kylpyhuoneen altaita. Tuotteita voi käyttää normaaliin tapaan, koska ne on valmistettu puhtaasta 100-prosenttisesta kuparista, patinoitu haluttuun asteeseen ja polttolakattu. Kuparista on saatavilla myös koristelistoja ja laattoja. Näyttäviä keittiöaltaita saat meiltä myös pronssisina.